Suomen hevonen on alla. Se on tukeva. Farmarijalkainen ratsu. Kyllä vaan. Osuma on hieno. Puupalikka menee aivan säpäleiksi.今のは何？一瞬だったからよくわからなかったけどすごい盛り上がりね。今のは古代から受け継がれてきた技術を持つ達人。古のスナイパーだぜ。古のスナイパー、すごくかっこいいわね。この技術は時を超え、国を超え今もなお人々を魅了する。レイムはヤブサメを知っているか？馬に乗りながら弓を撃つやつね。確かに難しそうだけど、重火器のある現代には必要ないんじゃない？そんなことはないんだぜ。重火器が主流の海外の人たちも日本の弓の技術に心を打たれている。海外の人の反応を紹介しながら、実際の映像も映すから楽しみにしてほしいんだぜ。それは楽しみね。現代文明をも凌駕する神業。期待しているわ。その前にまずは、ヤブサメについての解説をしていくぜ。確かに。馬から弓を撃つっていうことくらいしか知らないわ。成り立ちを知ることでさらに神業が光って見えるはずだぜ。それもそうね。せっかくなら 100% で楽しみたいもの。そもそもヤブサメはどういうものなのかしら？ヤブサメとは、疾走する馬の上から3つの的を順番に射抜く競技だ。一応、スポーツ的な扱いなのね。私にもできるかしら？競技としてのヤブサメは、的中率、姿勢、タイムなど、様々な項目で採点される。姿勢まで見られるのね。弓の正確性に加え馬の制御、そして、精神面、あらゆる状況下で確実に射抜ける心技体が求められるんだぜ。一つの的を射抜くだけでも大変そうだわ。できたらかっこいいけど、私には無理そうね。レイムはせいぜい的がお似合いなんだぜ。ちょっと失礼ね。レイムなら的としても大きいし何よりも、この溢れ出る殺意が必ず射抜いてくれる。私ってそんなに恨みを買っていたの？あと、太ってないから。とはいえ、ヤブサメが競技的な扱いを受けるようになったのはごく最近のことだ。そうなの？ヤブサメの始まりは平安時代にまで遡る。そんなに前からあったのね。もともとは平安時代の貴族たちが宮中の奉納として行っていたんだ。奉納？まあ、簡単に言えば、神様を楽しませるための儀式だな。そうだったのね。私の勝手なイメージだけど、ヤブサメって武士の訓練だと思ってたわ。鎌倉時代に入ると実際に武士の訓練として取り入れられる。源頼朝が武士の訓練として正式に取り入れこの時に、3枚の的を射ることが確立されたんだ。ものすごい経緯ね。源頼朝が採用したルールが今でも続いているのね。ああ。だが、室町時代戦国時代となると、鉄砲の流通によりキューバの技術は衰退し始める。ヤブサメは再び儀式として行われるようになり戦勝祈願として伝統は継続していった。実践的な価値は減っちゃったけど、それでもちゃんと残り続けててすごいわね。江戸時代に入り、長きにわたる平和な時代が訪れることになる。するとヤブサメは完全に儀式化され、奉納や武士の作法として、その技術は受け継がれた。そっか、戦争もなくなったもんね。でも、また奉納や作法としてちゃんと残ってるのね。考え深い話だよな。だが、幕末、明治になると配当令や西洋式の軍隊が発展。それに伴い、武士の武芸が一気に衰退していったんだ。そんな、せっかくここまで受け継いできたのに、でも、現代にも残っているのよね？その通りだぜ。昭和時代に入ると伝統文化を復興させる取り組みが盛んになった。そこで、ヤブサメも神社での伝統行事競技として再興を成したんだ。おお、さすがね。平安から続いている伝統だもんね。絶対に絶やしちゃいけないわ。それにしても文化の復興なんて素敵なことを考える人もいるのね。その人たちに感謝しなくちゃ。ああ。日本の歴史に大貢献しているな。一度は途切れた伝統も形を変えながら受け継がれ続けたんだ。こうして、歴史や背景に触れるとより一層心が高鳴るわね。ヤブサメの映像が早く見たいわ。それでは、
一度は歴史から消えかけた神業をぜひご覧いただこう。この映像はフィンランドで行われた文化交流の時の映像だ。待ってました。Ilman heidän apuaan tästä ei olisi tullut mitään. At this moment, I also wish to thank all the volunteers who have made it possible for this Yabusame and the Spirit of Samurai 2014 event to be organized. Without them, this would not have been a success. Some of these volunteers are right here in the parade, wearing various costumes and acting important roles, such as the target men and other positions. Ja näistä hevosista jo edellisessä näytöksessä ja muutenkin kuulimme hieman luonnehdintaa, että Suomen hevoset olivat ne hieman jääräpäiset, mutta kuitenkin sitten varsin uskolliset palvelijat. Mutta tämä viimeisenä tuleva Pilkon hevonen, siitä syystä suurmestari ratsastaa itse sillä. Äsken ainakin se vauhti oli kyllä, sanotaanko, päätä huimaavaa. Mutta vaikka Jabusamessa kyse on uskonnollisesta seremoniasta, siitä huolimatta hyvistä suorituksista pitää aina palkita. Ja joka ikisen maalitaulun kohdalla, kun ampuja tulee ja osuu siihen, niin asianmukaiset suosionosoitukset ovat enemmän hevosella. Se oli täys osuma. Se myös. Kyllä, sillä. Se oli täysosuma. Se meni vain sentin ohi. Miten on kolmannen laita? Tuomittiinko se osumaksi? Ei nouse. Miten käy toinen? Suomen hevonen on alla. Se on tukeva. Farmarijalkainen ratsu. Kyllä vaan. Osuma on hieno. Puupalikka menee aivan säpäleiksi. Se oli valitettavasti pieni huti. Se oli napapyrkki. Näyttää olevan tuo ensimmäinen näistä maaleista on itse haastavin selkeästi. Nyt ovat kaikki. Now, all the 5 riders of the second part of Yabusame have gone through the course and will return to the original position. Kauaksi runoudesta ja muusta kulttuurista, joka johti siihen, että he sekä vähän menettivät tällaista kulttuurista taitoaan, mutta saivat sitten sitä vastoin hieman enemmän näitä sotataitoja, kun joutuivat siellä pitämään joita karuissa provinssioloissa. Aikaa myöten sitten nämä 2 eriytyivät ja näistä maaseutujen aatelisista tulikin näitä soturiklaaneja, joita myös samuraiksi kutsutaan. Siinä 1200-luvun kieppeillä samuraklaanit olivat niin vahviksi, että he osallistuessaan valkoisten keskinäiseen kiisoihin lopulta ottivat vallan maassa ja perustivat siihen keisarihallinnon oheen oman sotilashallintonsa, joka erittäin tärkeä osa tässä oli se, että samuraille oli kehittää oma kulttuurinsa. Ei riittänyt, että he osaavat sotia, heidän täytyy olla kulttuurillisesti näiden aatelisten tämmöisiä. Ja siinä tulee sisään tämä Yabusame. Ensimmäinen Ogasawa-varjoiden suurmestari oli toiminut opettajana tuolloiselle. Ja sekin taisi mennä siitä. Alakulmasta ohitte. Hän lähti sieltä nyt. Se oli sentin päästä. Tämä olikin herra Suzuki. Ja viimeinen
fiilis siitä. Ei ollutkaan, voi harmin paikka sentään. Fujilla on sihti kohdallaan. Ensimmäinen menee aivan 1000 säpäleiksi. Toinen meni vähemmän säpäleiksi. Ja kolmas. Ei siitä osumaan tulla, mutta... Palaisin vielä tuohon huutoon, mistä äsken puhuin. Tämä Injoi-huuto. Se oli hieno osuma. Hänellä on keskittyminen kohdallaan. Eikä pelkoa. Ei todellakaan. Se oli täydellinen suoritus. 3-3. Siinä olivat Jing ja Yang olivat jo tällä kertaa hyvässä asennossa. Keskittyminen oli kunnossa. Hevonen toimi. Katsas Nahkaläppiä lävitse. Mutta nyt sieltä lähtee. Sieltä lähtee valtavalla vauhdilla. Toinen meni aivan säpäleiksi. Kolmas taisi tulla vähän tuolta takataulun kautta. Tämä oli vaikeuksien kautta Voisin voittaa. lähteäkin, mutta en tiedä tulisinko alas sieltä enää kovinkaan hallitusti. Se voi olla, että osoitukset paikallaan. Kello 13 yleisestä lähti ainakin ihan hyvät suosionosoitukset, en tiedä kello 18 yleisestä. Now the second set is on the far side has gone through the course with the same to the starting point. Next we have a set 3 samurai. We have the best riders in the semi-semi. Ja tuossa juuri saimme tiedon, että ensimmäisenä jonossa ratsastava herra on vasta 18-vuotias. Se oli Bullseye. Toinenkin oli. Ja vielä kolmas. Se oli täyden kympin suoritus. Hienoa. Se varmasti palkitaan Raikovin aplodilla, vai mitä? Niin, seuraavana ruodossa radalle tulossa herra Havuki. Se tuomitaan ohi. Ei, kun se on osuma. Sekin oli osuma. Siitä ei jäänyt epäselvyyttä. Eikä siitäkään. Se oli täysi trio. Hienoa. Niin, toinen 3 suoratessa viimeisessä kolmessa. 3/3. Kyllä vaan. Tämä vahvistaa. Hattu pois silmiltä. Ensimmäinen menee. Toinen menee. Ja pari pohja-apua siinä. Se oli osuma. 3/3 tästäkin. Aivan upea viimeinen 3 sarja. Kaikki ampuivat 3 lätkää viimeisestä 3. Juuri näin. He ovat sen ansainneet. Ja kuten asian kuuluvaa, päätuo... Ja kuten huomaatte, kaikki tänään 2 otteeseen. He ovat myös ansainneet tänään varmasti 100 kiloa porkkanaa ja 60 kiloa kauraa per turpa. Ja oppumihua päälle tulee hyvä mieli. Ja aivan saman tavoin kuin tänne tultaessa, niin nyt täältä
radalta pois lähtiessä. Kulkue järjestäytyy, lähtevät tuolta maalin puolelta ja ottavat sitten jokaiselta maalialueelta henkilö. Sieltä tuetta suomalaista Budo かっこよすぎるわ。馬の上に乗って、あの速さであんなにも揺られているのに、姿勢も呼吸も全く乱れてないわね。その通りなんだぜ。まさに神業だな。ここで、海外から寄せられたコメントもいくつか紹介していくぜ。馬に乗って弓を構える姿は本当にかっこよくてこれぞ侍って感じだった。大人も子供も真剣に見ていたのが印象的だった。とにかく本当にかっこよかったよ。馬の足音と矢が敵にあった時の音は爽快感があってたまらなかった。侍が馬に乗り風を切って走り去る様子は時を超えた旅人のようで圧倒されたよ。やぶさめの騎手が見せる一瞬の美しさと技術はまさに芸術だったわ。馬と一心同体で動く姿はどこか神秘的でその新鮮な光景に驚きと深い感銘を受けた。よかったわ。海外の人たちも大絶賛ね。ああ、いろいろな時代を経てもなお、この神業を後世へつなぎ続けた日本文化。先祖や歴史を重んじ伝承し続けることこそ日本人がなせる神業なのかもな。そうよね。きっと私たちにも侍魂が宿ってるものね。ああ、これから先、後世に自分の子や孫たちに誇れる何かを残していきたいな。私も誰かの心を射抜けるように頑張るわ。というわけで、今回の動画は以上になるぜ。ご視聴、ありがとうございました。